taitava Kettunen pyörii, vieläkin pallon kanssa ei menetä. Nyt tulee hyvä paikka, hyvä syöttö siihen ja siitä saa vedon, mutta siinä oli erittäin hyvä blokki sitten Backmanilta, Erviltä. Ja hyvä toimitus sen maali eteen ja tästä sitten ei enää. Backmani kyllä epäonnistui, nyt tuli erittäin hyvin siihen maalin eteen tuo syöttö. Ja ensimmäinen kosketus, pallo vähän epäonnistui, mutta pallo kuitenkin ei pomppii siihen hänen jalkoihinsa, niin sai tuikattua siitä. Ja se oli Mikaela Backmanin ensimmäinen kauden maali ja heti kun pääsi sanomasta, niin siellä Ervi panee kahteen yhteen vierasjoukkueen hyväksi tämän pelin. Hyvää taistelua sinne kotijoukkueelta eka erä oli, mutta nyt on vähän. Taru Nurman. Sitten eräviikingeen paras pisteen tekee Nurmani. 30 pisteellä siihen toimittaa heti Ylikoijalle maali eteen ja Ylikoijalla kyllä tulee kuin varkain siihen maali eteen ja pistää pallo häkkiin Helmi Rauhalan selän taakse. Hieno kuvio ja maali Erviltä. Pitkää pallohallintaahan tää Erviltä on. Järvinen nyt sit pääsee ihan hyvään paikkaan ja erittäin nätti laukaus ja vielä nätimpi maali. Siinä pienen näppärän harhautuksen jälkeen uusena sitä nähdään, että mitenhän ottaa hänet pikkasen taaksepäin ja erittäin hieno veto sinne etukulmaan. Katsotaan vieläkö pysyy kotijoukko pallossa. Kettunenkin tulee auttamaan ja nyt vastahyökkäys nopeasti. Hyvä syöttö ja hieno maali! Erittäin hyvä peli Kettuselta siihen ja löytää sieltä joukkuekaverin maali edestä erittäin hienolla syötöllä. Koskenniemi hyvin saa syöttöä pallon pois siellä kulmassa. Kaksi oikein pelaajaa oli selässä kiinni, mutta ei kuitenkaan aiheutunut sitä pahempaa. Tämä menee sitten maaliin, kun meneekin. Siinä Helmi katsoi selkeästi taakse, että missä se pallo pomppii. Ja sinne se etukulmasta menee Rauhalan selän taakse. 2-5 eräviikingeille. Sini Heikkinen löytää Kettusen. Katsotaan, saako Kettunen tästä taas tajottua jonkunnäköisen paikan Vasamalle. Vasama tekee! Kyllä Kettunen taas tarjoilee sen Vasamalle ja Vasamalta mahtava laukaus takakulmaa ohittaa Elsi Kangasharju. Eräviikingit ottaa, kun ottaakin tästä 3-5 vierasvoito, joten pisteet lähtee Vantaalle tältä Sipoosta. Mutta aivan mahtavaa taistelua oli kotijoukkueelta koko vikan erän ajan. Selvästi parempaa peliä kuin ekat kaksi erää.